Hei, mä olen Päivi. Ja mä olen Harri. Katsotaan tänään, miten helposti verkkotietopisteestä voi tietoa löytää olemassa olevista verkoista ja rakentamissuunnitelmista. Haetaan ensiksi rakentamissuunnitelmia Salon kaupungista. Olemassa olevien verkkojen hakuja voidaan tehdä 20 kappaletta päivässä. Eli mennään tänne siirryosoitteeseen kenttään ja kirjoitetaan sinne kunnan nimi Salo. Mikäli halutaan hakea koko kunnan alueelta tietoa, valitaan aluerajaus. Koko kunta. Nyt on mahdollisuus hakea eri verkkotyypin kategorioita. Eli täältä löytyy ne kaikki verkkotyypit, joiden tietoja pitäisi tänne järjestelmään tuoda. Eli täältä nyt otetaan sitten vaikka sähköverkot Salon alueella. Sieltä otetaan pienet keskijänniteverkot. Painetaan hae. Alueelta löytyy 16 erilaista sähkörakennushanketta. Klikkaamalla karttapohjalta niin hanketta saadaan lisätietoja itse suunnitelmasta. Eli täällä näkyy rakennussuunnitelmasta tarkemmat tiedot. Siellä on rakennussuunnitelman nimi, organisaatio, joka rakentaa hanketta, verkkotyyppi, rakentamisaikataulu, onko yhteenrakentamiskohde, eli onko jotain muita toimijoita mukana, sekä se, että onko valmiusaste toteutettava tai alustava. Eli mikäli olet kiinnostunut kyseisestä rakennushankkeesta, voit ottaa yhteyden kyseiseen toimijaan täältä yhteydenottopainikkeen takaa. Tänne voi kirjoittaa viestin ja antaa oman sähköpostiosoitteen, jonka jälkeen viesti välittyy rakentavan organisaation yhteyshenkilölle. Toinen tapa hakea tietoa rakentamissuunnitelmista on etsiä tarkalla osoitetiedolla. Mennään nyt katsomaan hankkeita Tampereelle, eli osoitteeseen Hämeenkatu 7. Eli siirrytään tänne taas tänne siirryosoitteeseen hakukenttään, kirjoitetaan sinne Hämeenkatu. Tulee kaikki Suomen Hämeenkadut. Valitaan sieltä Tampere, jonka jälkeen valitaan täältä vaikka Hämeenkatu 7 tarkaksi hakualoiksi. Tämän jälkeen hakua voidaan jatkaa piirtämällä aluepiirtotyökalulla alue, josta tietoa halutaan hakea. Noin. Laitetaan täältä vaikka kaikki verkon tyypin suunnitelmat. Löytyi 2 rakennussuunnitelmaa. Vastaavalla tavalla tietoa voi hakea myös olemassa olevista verkoista. Siirrytään nyt Orivedelle ja etsitään, mitä verkkoja Oriveden alueella on. Eli mennään nyt olemassa olevat verkot välilehdelle. Kirjoitetaan tänne taas hakukenttään Orivesi. Valitaan sieltä Orivesi. Hakualueeksi laitetaan koko kunta. Noin. Ja haetaan kaikki verkkotyypit. Alueella sijaitsee 44 verkkoa. Eri toimijoiden verkkoja. Olemassa olevia verkkoja ei näytetä kartalla, vaan ne listautuvat ainoastaan kartan alapuolelle. Täältä löytyy verkon nimi, organisaatio, joka omistaa verkon ja minkä tyypin verkko se on. Eli tässä tapauksessa viestintäverkko. Ja yhteydenottopainikkeella voi ottaa yhteyttä tämän verkon yhteyshenkilöön. Palvelusta voi hakea tietoa myös rajapinnan avulla, eli rakentamissuunnitelmat, niin niiden hakeminen toimii ihan samalla tavalla kuin miten tässä esitettiin rajapintakäyttäjille. Olemassa olevia verkkoja rajapinnan kautta ei voi hakea. Näin helppoa on rakennussuunnitelmien ja verkkojen hakeminen verkkotietopiste-palvelusta. Ota nyt palvelu aktiivisesti käyttöön ja huolehdi, että omat verkkosi ja rakentamissuunnitelmasi näkyvät ajantasaisena verkkotietopisteessä.